No niin, ollaan täällä Studio Willowcapen Uumenissa edelleen ja mä oon nyt istunut pari kuukautta tässä tuolilla ja nyt alkaisi olla semmonen fiilis, että olisi aika luovuttaa tää jakkara seuraajalleni. Olepa hyvä. Kiitos, kiitos. No niin, eli Kimmo Korhonen, Willowcapen toimitusjohtaja. Kerropa jotain pikkasen itsestäsi oleellista. No nimihän tuli siinä jo. Vajaa 40 on mittarissa ja niin luokanopettajana olen pääosan päivätöistäni tehnyt. Ja nyt viime vuosina sitten enenevässä määrin näitä studiopuolen hommia. Rummut on pääsoitin ja sitä on tullut teiniästä asti aika aktiivisesti tehtyä paukuttelua ja sitten tosiaan tuossa vajaa 10 vuotta sitten iski tämmönen äänityspuolen kipinä sen verran rajusti, että se on johtanut muun muassa näihin tiloihin ja tähän puuhasteluun. Lähtöjäänhän Willowcape oikeastaan syntyi The Indigo-yhtyeen, jossa edelleen rumpuja soitan, niin sen bändin taustatueksi. Ja sitten siitä muutama ensimmäisen vuoden aikana hiljalleen rupesi laajenemaan se homma niin, että sen yrityksen kautta tehtiin sitten muutakin kuin The Indigon juttuja. Ja nythän se tilanne on se, että tässä on jo aika monenlaista muutakin rockista pyöritetty. Että toki edelleen The Indigon jututkin tehdään Willowcapella, mutta paljon muutakin. No ekat vuodet oli kyllä oikeastaan pelkästään niitä Indigon juttuja, että siinä pari EP:tä oli ensimmäiset julkaisut, mitä Willowcape julkaisi, ja sitten niin Indigon pari ekaa pitkäsoittoa, ja siinä niiden pitkäsoittojen välillä oikeastaan sitten rupesi tulemaan vähän muitakin projekteja, että hardcore-punkista akustiseen gospeliin ja vähän kaikkea muutakin. Monenlaista juttua, pitkäsoitosta demoon, EPC:n, pientä ja isoa äänityspuolta, sitten on ollut pelkkiä miksausprojekteja. No nämä nykyiset tilat, nämähän on melko uudet. Kerropa jotain näihin liittyen. No tämähän on tällainen hyvin kompakti tämä meidän tila. Uusi tosiaan oikeastaan vuosi sitten voisi sanoa, että otettiin käyttöön näissä hommissa tilat. Ja niin tämä liittyy ihan henkilökohtaiseenkin perhe-elämän muutokseen, kun pistettiin talo pystyyn tänne Muurameen, ja siinä yhteydessä sitten katoin, että nyt olisi semmoinen sauma, että voisi laittaa erikseen tilat tälle toiminnalle. Ja tässä ollaan nyt omakotitalon päädyssä hyvin äänieristetyissä tiloissa sitten puuhataan omalla sisäänkäynnillä ja pikkukeittiö ja pikkuvessa on tossa, että täällä kun asiakkaat käy äänittämässä ja projekteja tekemässä, niin ei ole sellainen tuntu niin kuin ennen meillä käydessä oli edellisissä osoitteissa, että ollaan jonkun luona kylässä, että täällä ollaan saanut olla ihan rauhassa ja keskittyä siihen, mikä on oleellista. Unelmista rikkaat päivät. Ja sitten vielä muutama sananen tästä projektista, mikä sulla nyt tässä alkaa. Joo. Laksetko on levyn miksaus? Onko jonkinlaista ennakkonäkemystä? No mähän kerkesin tuossa ihan ripauksen siihen jo tutustumaan, ja mitä on tässä sitten ehtinyt kuuntelemaan näitä lähtösoundeja, niin erittäin innolla odotan, että pääsin tekemään. Tässä on sen verran tullut näitä prokkiksia tehtyä, että on valjennut se sellainen kylmä fakta, että jos se perustyö ennen kuin tämä matsku tulee miksaajalle on tehty yhtään puolivillaisesti, niin ei siitä timanttia sen jälkeen enää tehdä millään konstilla. Että etenkin kun puhutaan tällaisesta Laksinkin kaltaisesta akustisesta musiikista, jossa kuitenkin on tarkoitus säilyttää se luonnollinen sointi, mikä siellä soittimissa ja yhtyessä on, niin
on tosi tärkeää, että ne on tietysti hyvät instrumentit, jotka on soitettu taitavasti ja sitten äänitetty järkevällä ja hyvällä tavalla. Että tässä on niin hyvää lähtösoundia ja hyvää muusikkoutta tulee mulle miksattavaksi, että niin siitä tulee varmasti varsin vaivatonta ja mukavaa. Viime aikoina tällä studiolla on tehty musiikkia, jonka lyrikoissa pohditaan muun muassa elämän tarkoitusta ja sen etsimistä. Kerropa omin sanoin, mikä on Willow Capen tarkoitus. Willow Capen tarkoitus on luoda musiikillista hyvinvointia.